Leuka vapisten, kyynelet poskilla, nostan katseeni sinuun pieneen lapseeni. Tuska kiertää sisintä. Tunnen polvieni pettävän, voimia keräten jälleen ponnistan. Siinä sinut näen rakkaimpani, kytkettynä hengityskoneeseen, letkujen keskellä. Silmät kyyneleistä sokeana yritän ymmärtää, mitä tapahtuu. Pahanlaatuinen syöpäkasvain, neuroblastooma. Tämä oli suuri shokki. Enhän ollut edes tiennyt, että vauvoillakin voi olla syöpää. Nyt tiedän, liiankin hyvin. Ikuinen pelkopeikko asettui juuri tiukasti olkapäälleni ilkkumaan. Se oli meidän loppuelämämme ensimmäinen päivä. Lasten veri- ja syöpätautien ovet avautuivat. Samalla myös useat ovet sulkeutuivat. Tiesin, että meitä tullaan koettelemaan rankalla kädellä, mutta taistella täytyi. Ja niin me totisesti taistelimme. Leijona emon lailla pidin lapsestani huolta ja hänen puoliaan. 9 kuukauden sairaala-aikaan mahtui paljon, liiankin paljon. Sytostaatteja, useita nukutuksia, infektioita, punasolutankkauksia, ylä- ja alamäkiä, iloja ja suruja, mutta myös paljon rakkautta ja hellyyttä. Viimein 11 sytostaattikuurin saattelemana pääsimme piuhoista eroon ja kotiin. Edessä kuitenkin oli vielä 1,5 vuoden lääkekuuri suun kautta sekä tasaisin väliajoin kontrollikuvauksia ja verikokeita. 3 kuukautta kuurin loppumisen jälkeen kuvauksista satoi kuitenkin huonoja uutisia. Kasvaimen aktiivisuus oli lisääntynyt. Molemmin puolin kylkiluita uutta aktiivisuutta, maksan kalkeutuneissa pesäkkeissä aktiivisuutta. Ja taas meitä vietiin. Kohti kantasolukeräystä kävi tiemme. Helpolla ei sekään sujunut. Kaulakatetrin laitto ei ottanut onnistuakseen. Tästä johtuen pieni kaula täynnä reikiä epäonnistuneista katetrin punktioyrityksistä. Osa katetrista purkautui ja metallinen vaijerinpala jäi kaulan sisään, joka jouduttiin hätäleikkauksella poistamaan. Siitä jäi iso ja huonosti ommeltu haava kaulalle. Kantasolukeräyksen alkaessa katetrin piuhat eikä keräyskone toimineet. Kantasolukeräys epäonnistui. Pienen lapsemme kiusaaminen jatkui seuraavana päivänä. Vihdoin 4 tunnin kantasolukeräys oli onnistuneesti ohi. Tätä seurasi kuitenkin vielä kaaliumin vajaus, joten tyttömme joutui vielä kaaliumin tiputukseen. Tälläkin reissulla vierähti 5 päivää. Jos kaikki olisi sujunut hyvin, tästäkin olisi selvinnyt 1 päivällä. Kauhunsekaisin tuntein odotettiin taas seuraavien kuvausten tuloksia. Jouduttaisiinko leikkaukseen ja kantasolusiirtoon? Luojan kiitos, seuraavat kuvaukset osoittautuivat paremmiksi. Aktiivisuuden kasvu oli pysähtynyt. Siispä leikkauksesta ja kantasolusiirrosta pidättäydyttiin siinä vaiheessa ja jatkettiin seurantalinjalla. 3 kuukauden välein kävimme kuvauksissa ja 1 kuukauden välein verikokeissa. Nyt kun tätä tarinaa kirjoitan, on Kuopion ovien avautumisen 6-vuotispäivä ja mietin, miten onnekkaita olemmekaan. Meillä on ihana ja reipas esikoululainen, joka viettää normaalia lapsen arkea. Kontrollikäynnit vähenevät. On aika nauttia elämästä tässä ja nyt, päivä ja hetki kerrallaan.